Morjesta kaikille ja tervetuloa Turku Bandstand välieriin. Yes. Mahtavaa, että täällä on näin paljon porukkaa, vitsi. Siistii. Yes. Tosiaankin kolmas välierä ja 21. kerta, kun tää koko bändikin se järkätään tässä näin. Ja kolme bändiä tänään luvassa. Ja. Tuomareinahan meillä on Douglas Blair ja Tuve Forsell. Yes. Minä olen Jokke ja illan isäntänä tänään ja minä suosittelen teitä käyttämään korotulppia, jos ette vielä löytäneet sellaisia, niin niitä saa tuolta käteen osoittamasta suunnasta, tuolla on tämmöinen pylväs, niin sen takaa, niin sellainen kippo, niin sieltä saa korotulppia. Ja, sen kuulojen suojaamisen lisäksi muistakaa äänestää sinne pääsylipun taakse sitten sitä teidän suosikkibändiä, niin sillä on vaikutusta sillä teidän äänellä. Mikä bändi lähtee täältä sitten finaaliin. Ja sanoin juuri tuossa seuraavan asian, eli tosiaan tänään näistä juuri se bändi, joka lähtee täältä sitten finaaliin. Ja yksi bändi nimenomaan. Ei mitään, eiköhän, kuulkaa, oteta illan ensimmäinen bändi lavalle. Et ootteko te valmiita nyt sitten? Yes, mäkin taidan olla ja ehkä bändikin on valmis. Hyvät naiset ja herrat, Goldwood Lights. Moikka kaikille. Me ollaan Ghostwood Lights. Tervetuloa meidän maailmaan. It was nice to see you after all these years. My friend, this is my song for the hollow and the suffering ones. How does it feel to live? Control the life you're living. I have more to say. Then I'm sorry. One more morning, we shall have time to listen to the echoes. How does it feel to live? Control the life you're living. I'm sorry, but I have to go. The words I never said, never wanted to hear. The last time sorrow passes your side, last time I'll see you cry. How does it feel to live? Control the life you're living. I'm sorry, but I have to go.
Trains keep passing by me. I remember when I saw a dream where you were talking. Your own reasons when you wrote these, but I want to know why. The train is here to pick me up. Thank you.
my hopeless hour. Still I want you just to know that the same thing's there for you. Kiitos. Wow, wow. Kiitos Ghostwood Lights. Yes. Yes. Tästä on hyvä aloittaa ja jatkaa samanlaista iltaa eteenpäin. Jatketaan hetken kuluttua, kun saadaan tämä seuraava bändi sitten tänne näin.
valtavin maa!
Kiitos! No niin, hyvät ihmiset, onko teillä ollut hauskaa tänään? Loistavaa, loistavaa. Oliko täällä ketään katsomassa? Me soitettiin viime viikolla alkueräs. Anybody? Muutama, loistavaa. Tietääks muuten yhtään ketään heidän lisäksi, ketä me edes ollaan? Okei, no siis me ollaan Funeral Glade Turusta. Me, niin kuin te näette, me soitetaan helvetin raskas death metallia, la la la. Toi äskeinen biisi oli meidän EP:n viimeinen biisi. Me nauhoitettiin meidän EP tuossa joulualla. Se tulee teille kuunneltavaksi todennäköisesti parin kuukauden sisällä. Ja toivottavasti kaikki tykkäätte. Nähdään sitten varmaan keikoilla. Nyt pistetään illan viimeinen biisi pystyyn. Tämä biisin nimi on Escape. Rumpailla on vähän teknisiä ongelmia vielä. Kättä yhteen!
kiitos vimmaa! Jees, kiitos paljon Funeral Glade. Jatketaan taas hetken kuluttua. Saadaan se viimeinen bändi tänne lauteille.
Oletteko te valmiita? Hyvä homma. Bändikin on täällä valmiina. Wombat Man! Hyvää iltaa, arvoisa yleisö, tuomarit sekä kaikki, ketkä katsovat tätä kotonaan tällä hetkellä. Me olemme Turun ja kenties koko Suomen ainoat Wombatit, eli Wombat Men, ja tänään tervetuloa tulkitsemaan, mikä meidän mielestämme on rockia. Tämän ensimmäisen kappaleen nimi on Lighthouse. Maailman vanhin Wombatti on elänyt 29-vuotiaaksi. Tiesiks, Ville? Et varmaan. En mäkään ennen eilistä. Meillä on vähän matkaa siihen vielä. Virtaa riittää. Toivottavasti teillekin riittää tähän seuraavaan kappaleeseen. Tämän kappaleen nimi on Looking for Me. With my pockets full of pride, I'm moving with the beat.
it's the same. You're just in time for the show. For me, it is no game. Hey, yo, I'm looking for me. Hey, yo, oh, good it be? Hey, yo, I'm looking for me. Hey, yo, find me, I'm free. What can I do with this morality of mine? I could run and hide or face the demon inside. I never understood myself, never knew the things I had. But in my own opinion, it's a job for feeling sad. I was a man of doubt, but it's hard to get it out. Should I worry about the past or find my peace at last? Always will I wonder, where did my luck go? Surely place and thunder coming from down below. Hey, yo, are you looking for me? Hey, yo, or could it be? The rainbow before it slips away. Hey, yo, I'm looking for me. Hey, yo, oh, could it be? Hey, yo, onko teillä ollut kiva tänään? Hyvä, niin meilläkin. Lisää jänniä vombattifaktoja. Muinaisaikoina eli jättiläismäisiä vombatteja ja paino melkein 3000 kiloa. Damn! No aika raskaita kavereita ollut. Niin on myös tämä seuraava kappale. Tämä on meidän viimeinen biisi, illan viimeinen biisi. Tämän myötä me kiitämme teitä kaikkia. Toivottavasti nähdään uudestaan. Tämän kappaleen nimi on Now and Forevermore. Disconnected, imperfected lies, rejected, unexpected rise. Find the power in me, united, when the spark in your eyes ignited. Like before, it's even out the score. Why?
can we be? Kiitos. Yes. Kiitos paljon, Wombat Man. Siistiä. Mäkin tiedän yhden wombattifaktan. Jos kaikki maailman wombatit osaisi soittaa näin hyvin, niin me olisi maailmalla aina wombattibändejä. Elikkä nyt on aika äänestää sitten. Menkää äänestämään, jos ette ole vielä äänestäneet. Ja tässä oli siis illan bändit ja vaihtoehdot, siis Ghostwood Lights, Funeral Glade ja Wombat Man.
Okei, no niin. Hetki on koittanut, totuuden hetki. Moment of truth. Ja nyt selviää sitten se bändi, joka lähtee täältä sitten finaaliin. Ja mä mietin tuossa hetken aikaa, miten mä tämän bändin esittelen. Ja mä esittelen sen näin. Tää finaaliin menevä bändi on semmonen, mihin kuuluu bändin jäsenten lisäksi viiskielinen basso, eli Ghostwood Lights. Onnittelut finaaliin menevälle bändille ja kiitos kaikille muillekin bändille ja yleisölle myös. Huomenna jatkuu samaan aikaan, saman verran bändejä.